Shalom sinulle, rakas ystävä, joka katsot tätä. Kuten varmaan huomasit tuon otsikon, niin siinä luki, että samarialainen nainen. Ja tämä kertomus löytyy Raamatusta sieltä Johanneksen evankeliumista. Ja mä haluaisin jakaa sulle jotakin tästä valtavasta kohtaamisesta, joka tapahtui päivän kuumimpaan aikaan eräällä kaivolla. Tämä Raamattu kertoo tästä, että Jeesus oli lähdössä Galileaan takaisin opetuslasten kanssa ja hän kierti Samarian kautta ja hän tuli sinne semmoiseen paikkaan kuin Sykar-nimisen Samarian kaupunkiin ja hän oli tosi matkasta väsynyt ja Raamattu kertoo, että oli noin 6 tunti ja se on meidän aikaa kello 12 päivällä. Ja opetuslapset lähti sitten lähimpään kaupunkiin ostamaan evästä, että he saisivat ruokailla. Ja sen päivän kuumimpaan aikaan sinne kaivolle tuli eräs samarialainen nainen ammentamaan vettä, jolle Jeesus sanoi, että anna minulle juotavaa. Ja tämä nainen niin kuin katsoi häneen ja ihmetteli, että kuinka sinä, joka olet juutalainen, voit pyytää juotavaa minulta, samarialaiselta naiselta. Sillä juutalaiset eivät olleet nimittäin niin kuin missään tekemisissä samarialaisten kanssa, koska he eivät pitäneet heitä rodullisesti puhtaana, koska olivat sekaantuneihin muihin kansoihin. Ja he pitivät näitä niin kuin tämmöisenä kakkosluokan kansalaisina. Ja erityisesti, että vielä juutalainen mies puhui samarialaisen naisen kanssa. Ja Jeesus vastasi hänelle, jos sinä tuntisit Jumalan lahjan, ja hänet, joka sanoo sinulle, anna hänelle juotavaa, niin sinä pyytäisit häneltä ja hän antaisi sinulle elävää vettä. No nainen ei ymmärtänyt yhtään, mistä oli kysymys ja ihmetteli, että kaivo on syvää, eikä Jeesuksella ole edes ammennusastiaa tällä tavalla. Mutta Jeesus sanoi hänelle, että jokainen, joka juo tätä vettä, joka otetaan sieltä kaivosta, tulee uudelleen janoiseksi, mutta joka juo sitä vettä, jota Jeesus antaa, jota minä annan, sille ei ikinä tule jano. Siitä vedestä, jota minä annan, tulee hänessä lähde, joka kumpuaa iankaikkiseen elämään. Silloin tämä nainen ajatteli, että anna mulle sitä vettä, että mun ei ikinä tarvitsisi käydä täällä kaivolla, että mun ei tarvitse nähdä niin kuin vaivaa tällä kaivolla käymiseen. Mutta mä haluan, niin ja Jeesus sanoi sitten hänelle, että mene, Jeesus johdatteli tätä keskustelua ja sanoi, että mene ja kutsumaan miehesi ja tule tänne. Ja samalla tämä nainen vastasi, että minulla ei ole miestä. Jeesus vastasi, oikein puhuit sanoessasi, ei minulla ole miestä. 5 miestä sinulla on ollut ja se, joka nyt sinulla on, ei ole sinun miehesi. Siinä puhuit totta. Mä aloin miettimään sitä, että tämä nainen tuli päivän kuumimpaan aikaan tähän kaivolle ja hän tuli yksin. Yleensä naiset siihen aikaan tulivat aamulla ennen kuin aurinko alkoi porottamaan, hakemaan sen talousvetensä. Ja turvallisuussyistä he kulkivat aina yhdessä. Mutta tämä nainen tuli päivän kuumimpaan aikaan ja yksin. Ja tässä paljastui se syy, minkä takia. Koska muut naiset eivät suostuneet kulkemaan tämän naisen kanssa, koska hänellä oli huono maine. Ja tässä Jeesus paljasti tämän naisen maineen. Tämä nainen häpesi varmaan elämäntyyliään. Siihen aikaan ja naisilla ei ollut mitään sosiaalista asemaa ja toimeentuloa. Ja tämäkin mies, joka hänellä nyt oli, Jeesus sanoi, ei ollut sun omas. Eli hän oli ehkä jonkun tämmöinen rakastajatar tai jalkavaimo tai mikä nyt mahtoi olla, mutta tämä kertoo, että mun naiset eivät pitäneet häntä minään. Eli tässä nähdään, että surkea oli tämä naisen asema. Ja nainen sanoikin hänelle, että mä huomaan, että sä oot profeetta, että sä puhut totta. Meidän isämme ovat palvoneet Jumalaa tällä vuorella, mutta te sanotte, että Jerusalemissa on se paikka, missä tulee palvoa. Ja Jeesus vastasi, nainen usko minua, tulee aika, jolloin ette palvo isää tällä vuorella, että Jerusalemissa. Te palvotte sitä, mitä ette tunne. Me palvomme häntä, jonka tunnemme, sillä pelastus tulee juutalaisten keskuudesta. Mutta tulee aika, ja se on jo nyt, jolloin oikeat rukoilijat palvovat isää hengessä ja totuudessa. Sellaisia palvoja isä etsii. Jumala on henki ja niiden, jotka häntä palvovat, tulee palvoa hengessä ja totuudessa. Sitten tämä nainen alkoi tajuamaan, että kenen kanssa hän on olemassa tekemisissä, koska hän sanoi
Minä tiedän, että Messias tulee hän, jota sanotaan Kristukseksi, kun hän tulee ilmoittamaan meille kaiken. Jeesus vastasi, minä olen se, minä joka puhun kanssasi. Ajattele, että Jeesus paljasti tälle samarialaiselle syntiselle naiselle oman jumaluutensa. Ja täällä sanotaan näin, silloin nainen jätti vesiruukkunsa, riesi kaupunkiin ja sanoi ihmisille, tulkaa katsomaan miestä, joka kertoi minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Eikä hän ole vain Kristus. Eli Raamattu ei kerro ihan kaikkea, mitä Jeesus tälle naiselle paljasti, sen lisäksi, että nämä miesmäärät, mutta tämä nainen sanoi, hän kertoi minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Eli mitä tämä nainen oli tehnyt? Syntiä, joka painoi hänen omaa tuntoa, teki hänen elämästään häpeällisen, laittoi karttamaan muita naisia, toi hänen semmoisen väheksyvän tunteen, häpeän, syyllisyyden, pelon, vähäarvoisuuden, kaikkea sitä, mitä synti tekee. Synti rikkoo ihmisen, se oli rikkonut tämän naisen sisäisen maailman, mutta nyt hän kohtasi vapahtajan kaivolla, vapahtajan Jeesuksen Kristuksen, joka paljasti tämän naisen syntielämän, mikä taakotti tämän naisen. Ja mitä tapahtui, kun tämä nainen sai saada kokea varmasti syntien anteeksiantamuksen sillä kaivolla. Hän sai kokea, kuinka se pyhähengen elävän veden lähde tuli hänen sisäänpä, kuinka taakat niin kuin katosivat häneltä. Koska Raamattu sanoo, että Jumalan pojalla on valta maan päällä antaa syntiä anteeksi. Ja Jeesushan julisti ihmisille syntien anteeksiantamuksia, jotka uskoivat häneen. Niin kuin tällä ristiryövärillekin, kun Jeesus näki tämän uskon hänen sydämessään, hän sanoi, tänään olet minun kanssani paratiisissa. Tai sille syntiselle naisille, joka tavattiin aviorikosta tekemästä, hän sai synnit anteeksi, koska Jeesus on Jumala ja näki tämän ihmisen sydämeen. Tämä nainen tapahtui semmoinen vallankumous täällä sisällä maailmassa, sisäisessä maailmassa, että hän nätti vesiruukkunsa sinne lähteelle, riensi kaupunkiin ja julisti ihmisille, tulkaa katsomaan miestä, joka kertoo meille kaiken, mitä olen tehnyt, eikä hän ole Kristus. Niin ihmiset lähtivät kaupunkista ja tulivat Jeesuksen luo. Eli tämä muutos tässä naisessa oli niin valtava, se oli niin vakuuttava, että hän sai tämän kaupungin ihmiset liikkeelle lähtemään sinne kaivolle tapaamaan Jeesusta. Ja täällä jatketaan näin täällä jakessa 39, Johanneksen evankeliumin luku 4 ja 39. Monet sen kaupungin samarialaisista uskoivat Jeesukseen naisen puheen tähden, kun tämä todisti. Hän kertoi minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Kun samarialaiset tulivat Jeesuksen luo ja pyysivät häntä viipymään luonaan, hän jäi sinne 2 päiväksi. Ja vielä useammat uskoivat Jeesukseen hänen oman sanansa tähden. He sanoivat naiselle, emme usko enää vain sinun puheesi perusteella, sillä me olemme itse kuulleet ja tiedämme, että tämä mies on todella maailman vapahtaja. Aamen. Ajatelkaa, minkälainen vapahtaja meillä on. Hän meni päivän kuumimpaan hetkeen sinne Sykar-nimisen kaupungin, Jaakobin kaivolle, odottamaan, kun hän tiesi, hän on kaikki tietävä Jumala, kaikki näkevä Jumala, että tämä nainen tulee sinne kaivolle. Hän näki vaivaa, että hän meni sinne yhden ihmisen, syntisen naisen tähden. Ja tämä nainen sai kokea, että kun hänen syntinsä ja häpeänsä tuotiin julki, niin vapautuksen niistä, joka syntiset tunnustaa ja hylkää, saa armon. Miten paljon tänä päivänä kielletään julistamasta Jeesuksen veristä Golgatan sovitustyötä, jossa on syntien anteeksi antamus ja voima, että ihmiset ei taakotu siitä, että kun julistetaan syntiä. Ja kuitenkin se on se vapaus siinä, että kun ne pimeyden teot tulevat sinne päivän valoon ja ne puhdistetaan Jeesuksen verellä pois, niin tulee se vapaus ja se sisäinen vallankumous, kun saa juoda sitä elävää vettä, Jeesuksen Kristuksen antamaa sitä pyhän hengen voimaa, sitä armoa, minkä vaan Kristukselta voi tulla. Siinä, missä on se muuttava voima, jossa miljoonat ja miljoonat ihmiset ovat saaneet kokea se muuttavan voiman, narkomaanit, alkoholistit, prostituoidut, riivatut ja siivosyntisemmätkin ovat kokeneet ja sen muutosvoiman elämässään, jonka vaan Kristus voi antaa. Ja siitä mä haluan, että ootko sä se samarialainen nainen siellä kuvaruudun toisella puolella, joka myös kaipaa sitä, että Jeesus haluaa kohdata sua. Jos sä haluat, niin avaa sydämes, sano, tule Jeesus Kristus mun elämään. Ja hän totisesti tulee.
Hän vaan odottaa, että sinä kutsut hänet ja tunnustat syntisi ja otat hänet vastaan. Aamen.